Tänään testissä Honda CR valkokilpi. Me ei oo mikään ihan järjetön tykkiä, tässä on vielä vaijerikytki. 07 taitaa olla vuosimalli. Voi juman kautta. Ei tällaisella pyörällä pysty ajamaan nätisti. Tää on niin nopea tempone. Mikä on, kun on näin korkea pyörä? Oho. Siis mun mielestä tää tuntuu saman tehoiselta kuin se mun SX-apikka. En mä tiedä, eikö mä osaan viedä tätä piikille vai mikä tässä on, mutta ei tää nyt mitenkään erityisesti tehokkaalta tullut. Ei tälläkään voi alle 100 varmaan ajaa, että kyllä se on koko ajan vedettävä täysiä.